No niin. No, aktivointi. No, tää on varmaan jotain niinku... Mistä on värejä? Ihan muutoksi. Onko sen tänään? Email page, email notebook. Pitäis olla jossain kyllä värit. Tuossa settingsit, line paper, paint paper. No niin, hyvä. Tässä pitää valita kumpi on. Missä ne on ne? Tuu kahdella yhtä aikaa. Ei sentään. Joo. Mut no ei se nyt oikeesti haittaa, koska yleensä sä et kyllä mitään tuommoista tee. Mut koska tätä mä niinku teen niinku koko aika töissä. Siis niinku sen takia mulla on whiteboardeja. Niin. Ja huomaatko, miten se aloittaa ton tolleen niinku vähän paksumpaa? Joo, siis tästä tulee tosi hyvän näköistä kyllä mun mielestä. Toi oikeesti toimii PDF-ien lukemiseen. Joo. Jos komikit toimii noin hienosti. Ja siis varmaan kirjoittamiseen niinku, no niin. Vähän iso teksti. Siinä ei tuolla muistiinpaneen voi noin isolla tehdä. Niin, mutta sit sä tekisit jotain sellaista, että mitä nyt olisikaan taas. Sulla on joku tämmönen näin ja sit sä voit piirtää siihen niinku 300. Niin. Näin. Tai sit, okei, meillä on neuroni, näin, toinen neuroni, noin. Ja sit kun email page, email notebook. Tää voisi olla kyllä se killer app mulle. Tai killer app, semmonen joku niinku. Miten haluaisin tehdä totta kai eri värejä myöskin. Toi ihan preliminary app vasta, että joo. Siis eri värit tarvitaan siihen, että jos on minä ja toinen tyyppi, kun puhutaan, että et voi niinku silleen tehdä muutoksia, tai siis, siis että tunnistaa kumpi on kumman. Tää on hyvä. Tää on äärimmäisen hyvä. Siellä on heitä tutoriaalisia alussa. Niin on.